Testaillaan yhdessä näitä presson ripsiä. Mä ajattelin, että testataan vasempaan silmään tätä Charm-mallia ja oikeaan silmään testataan Dramatic-mallia. Sitten otetaan kiinni täältä liiman yläpuolelta, jonka jälkeen me voidaan laskea kuitu vielä alas ja ottaa uudestaan tuolta kärjestä kiinni. Näin. Sitten lähdetään viemään sitä lähelle meidän ripsirajaa, mutta jätetään pieni rako sinne vesirajaan. Sitten seuraava kuitu heti viereen ja muistetaan aina vähän painella sitä tiukemmin kiinni. Mullahan on tässä pohjalla nyt ripsiväri, eli sä voit käyttää näitä presson ripsiä kertaluontoisesti, mutta silloin jos sä haluat pitää näitä ripsiä useamman päivän, niin silloin ripset tehdään täysin puhtaalle pohjalle. Näin. Ensimmäinen silmä valmis, eikä vienyt kauan aikaa. Tässä on nyt 12, 14, 14 ja 14 milliset, eli yhteensä 4 kappaletta kuituja. Seuraavana oli tämä Dramatic-malli. Sitten lähdetään taas tuomaan lähelle vesirajaa. Näin. Ja taas seuraavaa. Nämä presson pinsetit on kaikista parhaimmat ja helpoimmat tähän työskentelyyn. Näiden avulla sä saat nää tänne tosi helposti, kun nämä on tämmöiset LM-malliset. Ja näitä ripsiä voi siis pitää noin viikon ajan niin, että sä hoidat niitä ihan niin kuin ripsien pidennyksiäkin. Eli ripset täytyy pitää puhtaana, eli peset niitä aamuin illoin, jotta se homma pysyy hygieenisenä. Sitten lopussa vielä painellaan hyvin kaikki paikoilleen. Ja näitä ripsiähän voi siis kerrostaa, eli sä voit laittaa ensimmäisen kerroksen jälkeen vielä muutamia lisää sinne päälle, tai sitten ihan kokonaan uuden kerroksen riippuen siitä halutusta lopputuloksesta. Ja kaikki nämä meidän 6 erilaista presson ripsimallia löytyy meidän verkkokaupasta, sekä lisäksi sä löydät sieltä nämä meidän presson pinsetit, minkä avulla sun on helppo asentaa nämä.